Mulla on ilo ja kunnia esitellä tämän päivän ensimmäinen valmentaja Jere Jännes, uimari Iida Hulkon, rintauimari Iida Hulkon valmentaja. Hieno menestyskausi Iidalla tänä vuonna takana. EM-HPA 50 metrin rinnullissa ja sitten olympialaisissa 12 ja satasella, eikö vaan? Kyllä, juurikin näin. Ja pidemmittä puhetta mä annan Jere sulle puheenvuoron. Ole hyvä. Kiitoksia. Tosiaan se, mistä pyydettiin puhua, niin on valmistautumisesta kilpailuihin ja nyt erityisesti sitten pelataan tuohon viime kauteen, viime kevääseen oikeastaan, jossa tosiaan valmistautuminen kohti EM-hopeeta ja olympialaisia. Mutta sen verran vähän taustaa tulee tähän alkuun, että on ensin meikäläinen kaikessa komeudessaan tossa, eli Jere Jännes on tosiaan nimi, 38 vuotta kertynyt ikää jo ja omaa uintitaustaa on toki melko pitkältäkin ajalta, että 80-luvun lopulla aloittelin ja vuonna 2006 lopetin siihen, kun ei mennyt enää kädet pysyä paikallaan ollenkaan, että olkapäitä leikattiin ja ei oikein maistunut kuntoutus, niin se loppui siihen, mutta eipä siinä nyt suomalainen urheilumaailma kauheasti menettänyt. Että parhaat saavutukset, mitä tuossa yritin muistella, niin joku tuommoinen nuorten arvokisa esiintyminen ei kauhean meritoitunut sellainen. Ja sitten muutama nuorten SM-mitalli ja aikuisten kisassa SMS parhaimmillaan neljäs. No miten mä sitten tota kautta toki omasta urasta mä oon tänne niin kuin altaan reunalle eksynyt ja sinne aikanaan jäänyt, että kloorihajusta ei pääse eroon, mutta kyllä mä kerkesin kouluttautuinkin, mä oon siis diplomi-insinööri, konetekniikan diplomi-insinööri koulutukseltani ja tehnyt tutkijahommia, myös ihan oikeita töitä ennen kuin mä oon aikanaan päätynyt sitten täyspäiväiseksi valmentajaksi. Eli ihan otohommia 2006 heti kun lopetin, niin hyppäsin altaan reunalle ja jatkoin 2010 vuoteen asti, sitten tein vähän dippatyötä siinä välissä ja siirryin takaisin otovalmentajaksi ja siitä sitten puolipäiväiseksi työntekijäksi niin, että tein tutkijahommia 80% ja 50% sitten valmennushommia. Ja aina mä sitä toivoin tavallaan ja se oli semmoinen unelma mulla, että mä pääsen ammattivalmentajaksi. Ja 2017 sitten näin onnellisesti kävi. No sitten esityksen toinen pääosan esittäjä, ehkä jopa ainoa pääosan esittäjä varsinaisesti, mutta Iida Hulkko tosiaan. Tänään aiheena 22-vuotias uimari. Tuossa on vähän listattu slaidille parhaita saavutuksia. Kesän olympialaiset toki vähän niin kuin kohokohtana, 12 siellä. MM-kisoissa on sekä lyhyellä ralla että pitkällä ralla päässyt finaaliin. EM-kisoissa on ollut finaalissa ja nyt sitten keväällä sai sen mitalinkin, mitä on tuossa haettu, niin hopeeta. Ja Suomen ennätyksiä löytyy 3 kappaleen tällä hetkellä voimassa olevia. No se, mistä kaikki, kun sen verran täytyy taustaa kertoa, että tiedetään, miltä pohjalta me valmistaudutaan näihin, niin mistä kaikki on alkanut meidän osalta, niin oikeastaan kaikki alkoi 2017, kun Iida muutti syksyllä vielä lukio-opiskelut kesken, mutta päätti, että jotain pitää uintiuralle tehdä, jotain uutta keksiä. Niin muutti sitten Tampereelle kaikenlaisten vaiheiden jälkeen. Oli kevään käynyt kiertämässä eri paikkoja Suomessa ja ulkomailla ja käynyt katsoa vähän meininkiä. Sattui sitten meidänkin reeneihin eksyä joskus testaamaan ja tykkäs kai, kun sinne tuli. Mut kyllä se niinku suurempi kuin se yksittäinen reeni tai ne pari reeniä, missä se kävi, niin oli se, että oli kisoissa nähnyt, mikä on Tatun meininki. Mikä on se meidän seuran juttu tehdä tätä hommaa. Ja toki se, että me oltiin maajoukkueen leireillä, kun mullakin maajoukkueen uimareita silloin oli ainakin yksi, jonka kanssa sitten kiersin leirejä, niin siellä oltiin Iidan kanssa tutustuttu ja huomattu, että ehkä tämä voisi olla hyvä juttu. No se 2017 vuoden versio Iidasta, 18-vuotias, mitä olikaan silloin, niin joka tuli, niin aivan äärettömän monipuolisella urheilutaustalla varustettu uimari. Oli harrastanut jalkapalloa, harrasti melontaa vielä silloinkin, ihan ainakin PM-tasolla. Oli yleisurheilua, oli sitä sun tätä, oli varmaan 10 eri lajia ainakin tehnyt, eli niin kuin ne pohjat oli sieltä tehty. Toisaalta taas uinnin puolella myöskin pohjat oli tehty, eli sitä perusduunia
uintia, tekniikat peruskunnossa, niin kuin se paketti oli sillain hiomista vaille valmis. Eli oli tosi helppo lähteä vaan työstämään, ja silloin päätettiinkin, että nyt lähdetään niin kuin työstämään sitä, mittaan sitä työtä ulos, mitä on tehty aikana. No sitten semmoinen niin kuin heti, sanoisin parissa viikossa, huomattiin molemmat, että kyllä nyt on aika hyvin osunut tähdet kohdille. Että kaksi hullua pistetään saman altaan reunalle, tai toinen altaaseen toinen reunalle, ja se oli niin kuin Se tuntui heti oikealta, että tästä voi tulla jotain. No tuossa onkin vuoden, se taitaa olla 2018 tammikuulta, on vanhin kuva, mikä mä löysin meistä yhdessä. Niin sen pistin tuohon. No se, mitä me lähdettiin sitten tekemään siitä paketista, mikä mulle tuli, jolla siis pohjat todellakin oli kunnossa, siitä ei ollut kyse. Niin ensimmäinen asia, mitä me lähdettiin muuttamaan, ja mikä on myös sitten aika paljon vaikuttanut siihen filosofiaan, millä me edetään, on se, että silloin kun Iida tuli Tampereelle, niin maksimilaktaatit, mitä oli mitattu, oli noin 10. Yksittäisessä kisasuorituksessa ihan maksimissaan 10. Mä totesin, että kun tämä on kuitenkin 50 metrin rintauimari silloin ihan puhtaasti, noin 30 sekuntia suorituksen kesto, että kyllähän meidän pitää paljon enemmän tehoja saada ulos siitä kropasta. No se syksy me hakattiin, ehkä aloitettiin elokuussa, jos vanhoja muistelee ja voi mennä sitten, jo kyllä se elokuuta täytyy olla, niin joulukuussa SM:ssä, kun mitattiin 200 metrin rintaunin jälkeen hapot, niin ne oli jo 22. Eli se muutos siitä 10 millimoolista 22 millimooliin oli mun mielestä se merkittävin syy, minkä takia se hyppäys tuli siinä syksyllä. Toki me lisättiin paljon, me tehtiin kisaspesifiä vauhteja, hiottiin tosi paljon tekniikkaa, oltiin rohkeita siinä, kuinka paljon me muutettiin tekniikkaa, ruvettiin uimaan reeneissä paljon enemmän rintauintia, koska oli niitä pohjia tehty, niin Iida oli uinut tietysti paljon monipuolisesti kaikkea lajia, edelleen ui muitakin lajeja, mutta niin kuin ne pääsarjat uidaan kaikki rintauintia nykyään ja uitiin jo vuonna 2017. Eli ne oli niin kuin ne isot jutut siinä alussa. No sitten meillä on aika hyvin kehittynyt semmoinen yhteinen tapa tehdä. Me molemmat allekirjoittaa nämä. Mä Iidan kanssa kävin läpi kyllä tämän, niin kuin ennen esitystä, että onko nämä ne jutut. Ja ei se tainnut muuta kuin jonkun pilkun korjata johki ja jonkun sanan vaihtaa tuolta. Mutta kyllä me aika hyvin oltiin yhtä mieltä siitä, mikä on se meidän juttu, meidän tapa tehdä. Tai tamperelaisesti meidän tapa tehdä. Mutta se, mikä on nyt tietysti jännää, kun täällä kestävyysseminaarissa ollaan, niin ensimmäinen asia on se, että uinti ei ole meille kestävyyslaji. Uinti on meille taito- ja teholaji. Koska vesi on niin hassu elementti, että ihmisen ei kuuluisi olla siellä ollenkaan. Ihminen, kaikki vaistot sanoo, että tuu nyt pois sieltä vedestä, sä hukut, tää on niin kuin tappava elementti sulle. Niin se taito on aivan äärettömän tärkeä. Se, minkä takia, tai mikä on mun perusteluni sinne, että miksi me vietetään niin paljon aikaa ja harjoitellaan kuitenkin osittain niin kuin kestävyyslajissa harjoitellaan, niin johtuu siitä, että ihminen tottuisi olemaan siellä vedessä ja taistelee niitä vaistoja vastaan. Ja se vesitaito tulee sitä kautta, me vietetään paljon aikaa siellä. Tietysti mikä mahdollistaa se on, että ei siellä altaassa kauhean helposti saa semmoista traumaperäistä vammaa syntymään, koska vesi on niin pehmeä ja niin kuin elementtinä antaa kaiken anteeksi, mitä siellä tehdään. Päädyt on tietysti kovat, mutta yleensä siihenkin tullaan vettä vasten, niin se mahdollistaa sen. No sitten se, mikä ehkä ensimmäinen asia, mikä piti Iidalle noin niin kuin valmennuksellisesti opettaa, on se, että pois luterilaisesta kärsimysopista. Se, että se on niin kuin kova työ, on niin kuin se itseisarvo. Ja se, että mitä enemmän tehdään, sitä parempi musta tulee. Ei se toimi niin, kun puhutaan teholajista, vaan mitä järkevämmin tehdään, sitä parempi musta tulee. Eli toi oli niinku semmoisia ensimmäisiä asioita, ja se on ihan sieltä asti seurannut meitä. Toinen ehkä seuraava kohta, eli tosissaan, mutta ei totisesti, mikä on ollut meidän yhteinen slogani, niinku jostain sieltä melko alusta myöskin, niin liittyy myöskin tähän. Eli voin sanoa, että kaikki kivet käännetään ja kaikki asiat tehdään aivan niinku varmasti niin hyvin kuin ikinä osataan, mutta meitä ei saa nähdä totisina siellä altaalla. Eli se pitää olla hauskaa, sitä pitää nauttia, ihminen ei kehity, jos ei sillä ole niin kuin oikeasti hauskaa siinä, mitä se tekee. Tuosta on ehkä
semmoinen pieni tarina sieltä ensimmäiseltä vuodelta. Iida oli ollut meillä kuukauden verran harjoituksessa noin suunnilleen 3-4 viikkoa. Sitten mä istun toimistolla, joka on siis uimahallin alakerrassa, ja Iida tulee sinne hätääntyneen näköisenä, koputtaa oveen. Sanoi, että Jere, meillä on, nyt on paha ongelma. Mä kysyin, että no, minkäs näköinen ongelma? Täytyy sitä valmentajan kuunnella tietysti ongelmiakin. Ja Iida sanoi, reeneissä on kivaa. Sitten on vähän aikaa, niin, siis meillä on siis todellinen ongelma nyt, että reeneissä on oikeasti kivaa. No, se kun selvitettiin, niin mä sanoin, että se on se ehkä tärkein oppi, mikä Iida on Tampereella ikinä saanut. Reeneissä kuuluukin olla kivaa ja silti se voi kehittää. Mutta kun me tullaan siitä kulttuurista, että juostaan suolla, oksennetaan, mennään väkisin tekemään, se reeniohjelmassa lukee, että tänään on pakko mennä sinne suolle juokseen ja niin kuin väkisin väännetään sitä ja meille on opetettu, se tulee meidän kansanperinteestä jo, että enemmän vaan työtä ja enemmän työtä ja se on ainoa, mikä vapauttaa ja se ei tarvi olla kivaa, niin kyllä se tarvii, että ihminen kehittyy. Ei se tarkoita sitä, että se olisi aina nautinnollista, etteikö tulisi paha olo, etteikö niin kuin välillä halattaisi sitä roskapönttöä, mutta siitäkin pitää osata nauttia, se pitää silti olla kivaa. No se, mikä meillä on aina ollut tosi tärkeä juttu, molemmien puolinen luottamus siihen meidän omaan juttuun. Me kyllä katsotaan ympärillä ja kyllä mä luen paljon artikkeleita, katon seminaareja, katon ulkomailta Suomesta, vertaa, juttelen valmentajien kanssa, mutta sitä me ei välitä, että mitä meistä ajatellaan, kuinka tyhmältä me näytetään, kuinka epäortodoksisesti me jotain asioita tehdään, niin ei se kiinnosta. Meitä kiinnostaa se tulos. Meitä kiinnostaa se, että me uskotaan tähän juttuun. Ja me uskotaan, että tällä tulee paras tulos. Ja varmaan menee joskus väärin, mutta se on mun mielestä yksi semmoinen niin kuin tosi tärkeä juttu. Liittyy tähän seuraavaan. Meillä on muodostunut tässä nyt vuosien varrella aika semmoinen tiivis valmentaja-urheilija-suhde, suorastaan symbioosi. Et kun mä en osaa syödä, jos ei mua muistuta, niin kyllä Iida sitten, aina silloin kun mä en ole vaimon ruokittavana kotona, niin kyllä Iida sitten raahaa mulle lounaan uimahallille tai muuta vastaavaa. Ja sitten mä hoidan vielä välillä Iidaa vähän lääkäri, jos tarvii viedä ja muuta. Se on tosi syvä. Se on tosi sairasta, kuinka paljon me ollaan tekemissä toistemme kanssa, mutta se on myös se luottamuksen niin kuin ilmapiiri on meille se kaikki kaikessa. Mutta se sama asia siihen luottamukseen liittyy se, että ei me vältellä vaikeista asioista puhumista. Kyllä me nostetaan ne konfliktit keskiöön ja meille on tosi tärkeää, että meille tulee konflikteja välillä. Ja sitten huudetaan ja rumasti. Ja voidaan sanoa, koska on se luottamus, minkä takia voi sanoa mistä tahansa asiasta. Tietää, että ei toinen siitä loukkaan, jos mä puhun asiasta. On joskus sitä vitsillä vähän puhuttukin, että mun pitäisi kirjoittaa sellainen konfliktikeskeinen valmennuskirja. Koska niitä mä kyllä haen niitä konflikteja myös ihan tarkoituksella. Samoin on se, että me puhutaan myös asioista aika suoraan. Me puhutaan niin, että ne ei kerta kaikkiaan päivänvalo kestä. Ja joskus se sattuu olemaan joku väärä ihminen ympärillä, niin kyllä se aika pahalla katsoo sitä, miten me toimitaan. Se on niin kuin turha lässyttää asioista, vaan sitten jos joku asia on jotenkin, niin sitten se on jotenkin. Se on ihan sama kisasuorituksessa, että ihan turhaa mennä sanoa, että toinen jää sekunnin ennätyksestä ja meillä on semmoinen kisa, missä on tarkoitus tehdä ennätys, niin turha mennä sanoa, että oli siinä paljon hyvääkin. Ei se kiinnosta siinä hetkessä ketään, vaan sit sanotaan niin kuin todella rumasti, että en kehtaa sanoa, kun tämä jää taas tuonne YouTubeen pyöriin, mutta sanotaan, että se ei ollut kovin hyvä suoritus. Mutta eihän se tarkoita sitä, että vaikka se on huono, niin me ei voida oppia siitä. Mutta sillä selittämällä se ei parane mihinkään, mutta seuraavaan kisaan me voidaan oppia siitä ja meidän pitää löytää ne ratkaisut, mitä ei ikinä enää tule, niin kuin, ei tule enää niin huonoa suoritusta ikinä. Ja se samaan asiaan liittyy toi, että kyllä se tämmöinen julma ajatus siitä, että kyllä se siinä vaiheessa, kun ihminen on tyytyväinen, niin ei se sitten kyllä enää kehitykään. Että niin kuin, ei sen yhden illan, kun saat sen EM-mitallin, niin sä saat olla tyytyväinen, mutta seuraavana aamuna se pitää olla nollattu, jos se kausi jatkuu sitä eteen. No jotta jossain vaiheessa päästään aiheeseenkin, niin siirrytään vähän eteenpäin. Eli nyt jos puhutaan sitä valmistautumista olympialaisiin, niin sehän on ollut meidän kahden kohdalla pitkä prosessi. Se on alkanut sieltä 2017, mistä mä äsken taustatin sitä. Siinä voidaan nähdä kolme
niin kuin sitä päänäytöstä siitä syksystä 2017, kun Iida meille tuli, aina syksyyn 2019. Se on niin kuin semmoinen, sitä aikaa, kun olympialaiset oli unelma. Me ehkä osattiin unelmoida jostain olympialaista joskus jossain, mutta se ei ole mitään konkreettista meille. Sitten syksystä 2019 kesään 2020 se oli selkeä tavoite. Tavoite päästään olympialaisiin. Ja sitten kesällä 2020, kun se olympiaraja meni, me olympialaiset siirrettiin, niin siitä alkoi valmistautuminen olympialaisiin. Eli se on niin kuin kolme pääosaa. Unelma, tavoite, valmistautuminen. No Iida kiittää tästä kuvasta varmasti, muuten se täytyy sanoa. Niin, mutta se meidän unelmavaihe, se alkoi silloin 2017, kun Iida muutti Tampereelle. Silloin me jo puhuttiin ajatuksena, että 2020 otetaan EM-mitali. Ei otettu 2020, mutta otettiin EM-kisoista, joiden nimi oli EM2020, koska ne siirrettiin vuodella eteenpäin. Sinällään tavallaan päästiin siihen, mutta ei kuitenkaan päästy tavoitteeseen. Mutta silloin olympialaiset oli tosiaan sellainen kaukainen unelma. Iida oli ihan puhdas 50 metrin rintauimari. 50 metriä rintauintia ei kuulu olympiaohjelmaan, 100 metriä rintauintia kuuluu. Sitten tässä on muutamia semmoisia juttuja niin kuin tähän unelmavaiheeseen liittyen, mistä me on opittu tosi paljon ja mitkä on tärkeitä sen kannalta, että ne lopulta saavutettiin sekä se EM-hopea että sitten se olympiapaikka ja myöskin hyvä suoritus ja Suomen ennätys olympialaisissa. Mutta Kööpenhamina lyhyen radan EM:t syksyllä 2017, meidän ensimmäiset arvokisat sekä mun henkilökohtaisesti, että mä olin joukkueessa valmentajana, että Iidan ensimmäiset aikuisten arvokisat. Siinä meni tarina niin, että sinne lähdettiin täysin niin kuin tietämättä yhtään mistään mitään, ei mitään kauheita odotuksia. Ajatus oli se, että jos päästäisiin jatkoon alkueristä. Mutta kun siinä oli semmoinen kantona kaskessa vähän, että uinnissa menee näin EM-kisoissa, että sinne saa jokainen maa ilmoittaa 4 uimaria, jokaisen lajin siis. Mutta niistä 4 uimarista vain maakiintiön takia vain 2 voi päästä jatkoon. Ja silloin meillä oli aika kovia 50 metrin rintauimareita edelleen, samat ihmiset mukana. No, tuli alkuerät, Iida ui siihen mennessä elämänsä uinnin, oli koko alkuerin ykkönen. Ja voitte kuvitella, kun meille on molemmille ensimmäiset arvokilpailut, minkälainen homma se on, kun yhtäkkiä se tilanne on se, että sä oot Euroopan ykkönen. Iltalehti soittaa, Iltasanomat soittaa, Aamulehti soittaa, Yle soittaa, MTV soittaa, kellekään ei sanota ei, vastataan, ollaan innoissa. Ja sitten se ajatus ihan pikkasen karkaa. No sitten on vielä semmoinen tilanne, että siihen aikaan oli lyhyellä EM:ssä niin, että aamulla oltiin alkuerät ja illalla oltiin semifinaali ja siitä tunnin päästä noin finaali. No mitä me ajateltiin, molemmat puhuivat, että joo, keskitytään yhteen uintiin vaan ja molemmat oikeasti ajattelee ja puhuu sitä, että miten me valmistaudutaan siihen finaaliin. No, tuli semifinaalit. Iida ei ollut kauhean hyvin. Oli kohan 10.12. Se oli siinä hetkessä ihan sama. Ei päässyt finaaliin. Silloin me opittiin, että pitää elää hetkessä. Et on niinku pakko, sun on pakko fokusoitua siihen hetkeen, että voi elää eteenpäin sitä elämää. Sun pitää elää siinä hetkessä. Se on yksi tärkeimmistä kasvun paikoista meille molemmille, mitä on ollut. No, sitten oli, silloin alun perinhän tämä oli vain vuoden projekti tämä Iidan kanssa, että se tuli Tampereelle, oli tehnyt sopimuksen Jenkki-yliopistoon ja lähtee sitten syksyllä 2018 Jenkkeihin ja on siellä sitten 4 vuotta tai mitä onkaan. Mutta se sovittiin, että yhteyttä pidetään ja että mä niin kuin yritän valmentaa niin paljon kuin pystyn etänä. No näin me kuviteltiin, totuus selvisi. Jenkeissä ei yksilö kauheasti kiinnosta siinä niin kuin yliopistomaailmassa, uintimaailmassa. Ja se oli kyllä alusta asti tosi vaikeaa. Me pidettiin kiinni siitä, että me lähetettiin joka päivä, molemmat lähettiin vähintään yhden viestin, miten menee, jotain kuulumisia, ja kerran viikossa pidettiin puhelinpalaveri. Se oli meille niin kuin jälkikäteen ajateltuna, se oli tosi myöskin tärkeä sillai, niin kuin suhdetta lujittava kokemus, että me pidettiin toisten huolta, mutta sehän ei sopinut Iidalle ensinkään sen verran yksilökeskeiseen valmennukseen tottunut, että se ei sopinut kuin ensinkään se homma. No Iidahan tuli sieltä sitten keväällä jo takaisin, eikä mennyt enää sinne, mikä on tietysti näin jälkikäteen mun kannaltani äärettömän hyvä asia, koska egoisti olen,
mutta ei se nyt Iidankaan kannalta välttämättä huono päätös ollut. En usko, että Iida Hulkko uusi enää, jos olisi siellä. No, siitä sitten keväällä, kun Iida tuli takaisin, kesällä oli MM-kisat ja ne nyt ei mennyt ihan täydellisesti. Toki Iida pääsi silloin pitkän radan MM-finaaleihin seitsemäntenä, kautta aikaan seitsemäntenä suomalaisena ikinä, eli ei nyt oikeasti niin huonosti mennyt. Mutta kauheasti jäi hampaankolo ja siellä ei saatu kesällä sitä, mitä haluttiin niin kuin tuloksellisesti. No sitten syksyyn piti miettiä vähän ihmiskoetta. Ajatushan kaikilla oli silloin vielä ennen pandemiaa, että 2020 on olympialaiset ja toi olympialaisten näyttöaika oli auki ja sen takia maailmancup-kilpailut oli syksyllä pitkällä radalla, että pystyy antaa olympianäyttöjä. No, lähdettiin maailmancupiin Budapestiin. Mulla oli semmoinen ihmiskoe päällä. Mä olin kahdelle ihmiselle muulle, jotka mä luotin, että ei kerro eteenpäin, ja joihin Iida luottaa, kun ne kertoo jälkikäteen, että mistä on kyse. Mä kuukauden ennen noita kisoja tein jotain sellaista, mitä mä en ikinä tee, eli mä valehtelin aikoja huonompaan suuntaan. Mä kerroin joka päivä Iidalle, että sä et ole kovin hyvä. Tästä ei tule mitään. Toi uinti näyttää aika kauhealta, mutta korjataan nyt vähän mutta toi on aika kauhean näköistä. Tästä ei tule kerta kaikkiaan mitään. Kannattaakohan meidän lähteä noihin maailmancup-kisoihin ollenkaan. Että kyllä me nyt lähdetään, nyt tehdään paras mitä pystyy ja sitten muka semmoista hypeä, mutta samaan aikaan joka välissä vähän niin kuin löin, että nyt ei mene kyllä kovin hyvin. No päästiin maailmancup-kisoihin. Mä en siis oikeasti tiennyt, mitä sieltä tulee. Mä rupesin itsekin uskoa jo siihen, että nyt ei niin kuin mikään ei toimi kerta kaikkiaan. Kaikki ympärillä usko siihen ja semmoinen kriisitunnelma päällä. Iida on ainoa maailmancup-kisansa uinut tollon. Se on ollut 2 kertaa, 50 metriä rintauintia ja 100 metriä rintauintia. Se on voitti molemmat tuolla. Se ei ole ikinä siis hävinnyt maailmancup-kisassa. Ja silloin se ui vähän reilun 20 päähän olympiarajasta. Paransi ennätystään siis jotain 80 tätä vastaavaa. Ja silloin tästä alkoi se, kun siitä olympialaisista tuli meille tavoite. Se oli oikeasti vain unelma. Nyt siitä tuli tavoite. No kun siitä tuli meille tavoite, ja siihen asti Iida oli ollut 50 metrin rintauimari, niin oli pakko, että Iidasta tehdään 100 metrin rintauimari, niin oli pakko ruveta miettimään, että miten. Okei, Iida on tosi nopea. Se on yksi maailman nopeimpia sillä ekalla pätkällä. Mutta sitten sen pitää jaksaa tulla takaisinkin. Eli varmaan pitää maksimikestävyydelle tehdä jotain, mutta miten me säilytetään se vahvuus eli nopeus. Se on niinku se iso muutos siinä. Ja se liittyy myös siihen, miten me valmistaudutaan EM-meihin, miten me valmistaudutaan olympialaisiin, jossa tavoitteena on eri matkat. No sitten oli tämä korona-aika. Kisathan siinä sitten siirtyi. Mutta itse asiassa korona-aika on ollut meidän paras. Se 2020 kevät on ollut meidän paras kausi ikinä. Siinä me opittiin todella paljon. Me opittiin ensinnäkin se, että huippu-urheilu ei kuulu kompromissit. No se alkoi niin, että se oli silloin maaliskuussa, kun hallit lyötiin kiinni. No sitten tuli päätös, että Iida pääsee kuitenkin yksin reenaan Tampereella. No sitä kesti 3 päivää. Sen jälkeen meillä ei ollutkaan mitään. Edelleen kuvitellaan, että olympialaiset on tulossa, koska niitä ei ollut peruttu. Kaamee soittelu olympiakomitea ja akatemiaa ja kaupungille ja sinne ja tänne. No sitten me saatiin onneksi Varalasta 12-metrinen, noin metrin syvä allas, missä me sitten kuminauhan päässä yritettiin hinkata sitä hommaa. Ja siinä vaiheessa oli edelleen olympialaiset päällä, mutta taisi tulla siinä aikana ilmoitus, että ne perutaan. Tai siinä rupesi ainakin liikkuu huhua, että eiköhän ne peruta ja muuta. No me päätettiin, että mikään työ ei me hukkaa. Et meille kesällä on olympialaiset. Et me reenataan niin kuin olisi olympialaiset. Kyllä ne joskus pidetään, me harjoitellaan tämä. Sillain. No sitten me käytiin Vuokatissa Laukkasen Jenna, olympiauimari, rintauimari hänkin. Hänen luona oltiin 2 viikkoa. Sitten me päästiin sen jälkeen onneksi Kalevaan Tampereelle tyhjään halliin. Täysin tyhjä halli, oma rata, kaikki välineet käytössä, aivan huikea. Ja me opittiin, mikään työ emme hukkaa. Sitten me kesäkuussa sitten järjestettiin, Uimaliitto sai järjestää semmoiset kutsukilpailut, missä oli noin niin kuin
No, siinä oli maajoukkojen uimarit, parikymmentä uimaria maajoukkojen ringistä. Sain osallistua niihin ja sinne me tehtiin sen päästä, että okei, että nyt ei olympialaiset, tämä on meidän olympialaiset. Meidän pitää henkisesti kuvitella olevamme olympialaisissa, tehdä kaikki niin kuin me tehtäisiin olympialaisissa tietämättä, että mitä olympialaiset on, koska emme ole ikinä oltu siellä. Mutta siis, mutta tässä me tehdään tulos. Halli on tyhjä, ei katsojia, ei kirja, ei mitään, mutta se ajatus pitää olla, että tässä me tehdään tulos. Tämä on meidän ainoa paikka, niin kuin olympialaisissa tulee olemaan alkuun, että meidän ainoa paikka. Lopputulos oli se, Iida ui A-rajan valle niissä kisoissa, mutta ei oltu ihan varmoja, tai siis ne ei ollut niinku viralliset näyttökilpailut, mutta niitä oli haettu ja se prosessi oli tehty, mutta koska Finassa eli kansainvälisessä uimaliitossa oltiin oltu lomilla tai jotain vastaavaa, niin ei ollut hyväksytty ja kukaan ei oikein tiennyt, mikä tilanne on. Lopulta ne kilpailut hyväksyttiin näytöksi ja se oli se näyttö, millä Iida valittiin jo. Toki se sen jälkeen ui sen monta kertaa alle, mutta se oli se niinku näyttö, jolloin me saatiin vahvistus sille, että tehty työ ei mennyt hukkaan. Meidän kannatti tehdä tässäkin hetkessä, jolloin me kuviteltiin, että ei voi näyttöjä antaa, niin hyvä on. No siitä tosiaan, siitä rajan alituksesta ja siitä kun päätöstä tuli, niin alkoi sitten tietysti valmistautuminen olympialaisiin. Sitten ei ollut enää muuta kuin se yksi. Nyt mennään olympialaisiin. Nyt tehdään olympialaiset kova hoppa. Tässä on sitten meidän kevään kausisuunnitelma ihan vaan näyttääkseni, miltä se nyt näyttää, mitä mun aivoissani pyörii. Siellä pyörii maksimikestävyyttä, peruskuntoa, tosi vähän peruskuntoa, nopeuskestävyyttä. Maksimikestävyyttä, peruskuntoa, nopeuskestävyyttä. Muutamat kisat sinne väliin, ei mitään. Punaisella on merkitty, silloin johtaa on otettu joskus keväällä tämä ruutukaappaus. EM:ien 50 metriä rintauintia ja olympialaisten 100 rintauintia. Se on ihan vaan jääköön jälkipuolella. No, tämä on sitten semmoinen asia, mitä me pyöritetään, kun mulla oli siellä maksiminokestävyysviikkoa, nopeuskestävyysviikkoa, peruskestävyysviikkoa merkitty. Niin itse asiassa mun tapani ohjelmoida on niin äärettömän tylsä, että käytännössä ne jokainen viikko on samanlainen, vaikka siellä lukee PKMK. Siellä on kolme paikkaa. Kolme reeniä viikossa, mitkä määrittää, onko se nopeuskestävyysviikko, maksimikestävyysviikko vai PK-viikko. Ne on ne muuttuvat tekijät, mutta muuten se rullaa se arki. Meillä ei ole mitään kevyitä viikkoja, koska jos tarvitaan kevyttä viikkoa, koska ei ole kestävyyslajista kyse, meidän ei tarvitse mitään aerobiaa kasvattaa niin paljon, silloin me pidetään mieluummin vapaa ja eletään hetkessä ja pidetään vapaa. No. Tästä päästään myös viimeistelyyn, koska mun valmennusfilosofiani ei perustu mihinkään sellaiseen niin kuin massiiviseen herkistelyyn, johonkin taianomaiseen, että jotain vaan tapahtuu. Vaan se perustuu siihen, että me luotetaan, että jatkuvasti samaa kaavaa toistaen, toki se sitten vuodesta toiseen vaihtuu ja kyllähän se siellä niin kuin kauden sisällä jotain painotuseroja tulee, mutta se periaatteessa on todella tylsä. Viikkorunko viikosta toiseen toistuu samana. Maanantai-aamuna Iida tulee, se tietää, että okei, tänään on mustaa ja valkoista. Maanantai-iltana se tulee, tai maanantaina päivällä se tekee puntin. Sitten maanantai-iltana se tietää, että sitten uudan kisavauhtista. Tiistai-aamuna se tietää, että on tekniikkaa, ja se vaan toistuu. Kunnes sitten on se, että se on se suunnitelma. Mutta sitten kun Iida herää aamulla, ja sitten mä katson sen Enfit-lukemia, ja katson, että ei, nyt on muuten aika lailla solmussa, mä odotan, että mä näen Iidan ja mä näen kyllä ilmeistä sitten, että pitikö se Enfitin lukema paikkansa vai eikö se pitänyt paikkansa. Ja sittenhän ne kaikki muutetaan. Mutta noin niin kuin perusperiaate on se, että ne viikot pyörii samanlaisella. Pientä blokkeilua tulee niin kuin sen kauden sisällä, että on tosiaan kolme maksimiviikkoa, että on se meidän kovin blokki tässä. Mutta sitä ei voi niin kuin mitenkään sanoa blokkiharjoitteluksi eikä oikein klassiseksi harjoittelut. Mä en oikein tiedä, mikä onko se sitten, joku fiksumpi voi mulle kertoa, että mitä se on, modernia periodisaatioa vai mitä se on. Anyways, mutta tarkoitus on se, että meillä on kaikki ominaisuudet koko ajan mukana siinä harjoittelussa. Tarkoitus on se, että koko kauden ajan me vältetään semmoisia kuoppia, etteikö siitä viikossa nousisi ylös. Eli jos mulle ilmoitetaan tänään, kun on
maanantai, että ensi viikon maanantaina pitää uida maailmanmestaruudesta, niin meillä on se luotto, että selvä, se onnistuu. Se ei niinku, me ei olla semmoisessa kuopassa, etteikö se onnistuisi, vaikka nytkin aika jumissa on, mutta ei semmoisessa jumissa, etteikö se ei onnistuisi. Se, missä se niin sanottu herkistely tapahtuu, niin se tapahtuu henkisellä puolella. Ne puheet muuttuu tosi paljon. Ja niin kuin se, kyllä sen aistii uimaristakin, että se rupeaa virittäytymään enemmän ja enemmän siihen, että se kisasuoritus on tulossa. Ja kun me ei mennä sinne kuoppaan, niin se, mistä se keskenkauden huonommat ajat, koska ainahan se näin on, että keskenkauden kyllä meilläkin Iida ui huonompia aikoja nyt keskenkauden, kuin mitä se tulee uimaan toivottavasti siellä pääkisassa 2 viikon päästä EM:ssä. Niin se johtuu 2 asiasta mun mielestä. Se johtuu siitä, että henkinen valmius ja lataus ei ole samaa luokkaa. Se lataus, niin kuin Iidankin kohdalla, se latautuminen on ihan järkyttävän kova. Ja se on järkyttävän rasittavaa niin kuin hänelle itselleen ja myös minulle tietysti. Mutta se on niin kova, että sitä samaa latausta ei voi montaa päivää pitää yllä. Ja näin se varmasti on kaikissa lajeissa kaikilla urheilijoilla. Et se ei niin kuin vaan mahdollista. Ja se on mun mielestä tärkein asia. Toinen tärkeä asia on ei se, että me ollaan jumissa, ettei pysty uimaan kovaa, vaan se, että jotain on vielä tekemättä. Ei ole vielä keretty uimaan riittävästi kisavauhtisia, ei ole vielä keretty hioa riittävästi tekniikkaa, tai joku muu asia on jäänyt tekemättä vielä sillä kaudella. Eli ei ole niin kuin, ei ole vielä valmiita, ei ole kyse siitä, että ollaan niin jumissa tai ei ole herkistelty. Hirveä sana. Ja sit se viimeistelyssä tosi tärkeä, niin kuin mä sanoin, niin mä seurailen Enfittiä ja seurailen sitä, että miltä tuntuu ja mulla on suunnitelma, mutta se ei koskaan ole vielä viikkoa pitänyt, niin kuin, se ei ole pitänyt sellaisena kuin mitä mä oon suunnitellut. Mutta ennen kisaa ne viimeiset viikot on vielä tärkeämpiä. Mä seuraan sitä kroppaa, urheilija seuraa sitä kroppaa, kuunnellaan sitä mieltä, tänään ei oikein maistus, no ei varmaan kannata tänään sitten, että ne on, kun pitää olla, on vielä enemmän liikkumavaraa siinä niiden viimeisten viikkojen aikana. No sitten kun mä lupasin puhua sekä EM:stä että olympialaisista valmistautumisesta, niin mä oon vähän vertaillut, että mitä eroja oli viime kevään EM-meihin verrattuna siihen, mitä olympialaisiin valmistautumisessa. Ne asiat, mitkä vaikuttaa, tulee niistä kisoista paljoltikin, on se, että EM-kisoihin kun mentiin, se oli meille tuttu ympäristö tässä vaiheessa. Niissä on käyty, tiedetään suunnilleen, miten se toimii. Okei, korona tuo omat rajoitteensa, mutta se ei itse siihen kisatapahtumaan vaikuta kauheasti. Olympialaiset, ihan uusi kokemus, jotain maagista, kaikki puhuu siitä. Se on urheilijalle kuitenkin, niin kuin se yksilöurheilijalle ainakin se kaikista isoin juttu siellä koskaan. Eli se on jotain uutta. Siihen pitää jotenkin valmistautua. EM-kilpailussa minä olin paikalla, olympialaisissa mä en ollut paikalla. Ja mä oon ollut Iidan kanssa aina ja meillä on tosi tiivis se suhde, no onneksi nykyään on kaikki välineet niin kuin olla yhteydessä jatkuvasti. Sitten yksi tosi suuri asia on se, että EM-kilpailuissa tavoitteena oli mitali, eli toisin sanoen sijoitus. Asia, mihin me oikeasti ei voida vaikuttaa, me ei voida vaikuttaa, mitä ne muut ihmiset tekee siellä. Mutta se tavoite oli silti, että 3 parhaan joukossa pitää olla, tekee muut mitä tahansa. Olympialaisissa se tavoite oli selkeästi, että okei, ei sijoituksellinen vielä, toki puhuttiin, että välieriin olisi kiva päästä. Mutta se tavoite oli se, että siellä pitää uida kovin aika, mitä koskaan on uitu. Eli Suomen ennätys pitää tehdä. No EM:t oli tavallaan välikisakaudella, koska se oli kesken. Totta kai se oli tosi tärkeä meille sitä mitalia lähteä hakemaan, mutta se on kuitenkin kesken kauden. Tapahtuu mitä tahansa, niin kausi jatkuu joka tapauksessa. Menee huonosti, menee hyvin, niin kausi jatkuu. No olympialaiset pääkisa, tapahtuu mitä tahansa, menee hyvin tai huonosti, niin kausi päättyy siihen. Sitten EM:ssä päämatkana oli 50 metriä rintaa. Toki siellä vähän takaraivossa, että olympiavuosi ja se satanenkin pitäisi tulla, kun me on sitä harjoiteltu, mutta anyway, se päämatka on se 50 metriä, olympialaisissa vain yksi laji, se on 100 metriä ja siihen kaikki. EM-kilpailussa lähtökohtaisesti monta starttia, okei, sillä oli myös muita lajeja, mutta niin kuin päämatkan osalta 50 metriä lähtökohtaisesti tulee alkuerät, tulee välierät, tulee finaali. Olympialaisissa ajatuksena
ja lähtökohtana se, että vain yksi startti. On pieni mahdollisuus, että pääsee välieriin, saa kaksi starttia, mutta se kaikki pitää ladata siihen yhteen starttiin. Ja niin se muuten sitten latasi. Sitten ehkä suurimpana erona näissä valmistautumissa, tai minkä takia tehtiin eri lailla valmistautumista, oli se, että ennen EM-kisoja mikään ei toiminut. Ei kerta kaikkiaan mikään. Siis uinti ei toiminut, kroppa ei toiminut, mieli ei toiminut, kaikki oli huonosti. Se oli todella raskasta aikaa. Sitten taas verrattuna olympialaisiin, niin kaikki toimii ennen kisaa. Koko, niin kuin sanotaan, 1,5 kuukautta ennen, ei suunnilleen yhtään huonoa päivää, ei yhtään huonoa reeniä, kaikki vaan toimii. Tosi erilainen lähtökohta sille valmistautumiselle. No, tarkemmin siitä, mitä me sitten tehtiin, tai tehtiin ja tehtiin, viimeistelyssä EM-kilpailuihin. No okei, niin kuin mä sanoin, se oli välietappi kohti Tokio. Tiedettiin, että jos on täydellinen onnistuminen, niin on mahdollisuus päästä mitalle. Eli ensimmäistä kertaa osoittaa, että meidän tiimi toimii ja se saa jotain muutakin kuin vaan niitä vitossijoja arvokisoista. Mutta koska sitähän ei missään noterata, jos olet viides arvokisoissa, niin se on vähän semmoinen näytön paikkakin, että me tehdään vähän omalla tavallamme ja ei tähän oikein kaikki, että se vähän naureskellaan, mitä tehdään ja muuta. Me haluttiin myös osoittaa muille, mitä me pystytään. Mutta se oli täysin uusi tilanne se, että lähdettiin hakemaan mitalia. Täysin uusi tilanne se, että nyt ei lähdekään enää niin kuin altavastaajana ja haastajana vahingossa tekee jotain, vaan niin kuin oli selkeä tieto ja oltiin selkeästi sanottukin, että me haetaan mitalia. Sitten meillä on ollut semmoinen kauhean onnellinen tilanne, joka joka kerta aiheuttaa enemmän stressiä ennen arvokisoja. Me on aina saavutettu se, mitä on haettu. Kööpenhaminasta aikanaan haettiin ensimmäistä jatkopaikkaa. No, me saatiin se välieräpaikka, mutta sitten se jäi siihen. Sitten aikanaan, kun haettiin ensimmäistä EM-finaalia, niin sitten se EM-finaali tuli. Sitten kun haettiin M-finaali, se M-finaali tuli. Ja sitten se on niin kuin tavallaan se, on just ehkä sitä henkistä valmistautumista, että aina se, mihin on puhuttu, että pitää päästä alkuerästä jatkoon, niin se on se paras uinti ja sitten se on loppunut siihen. Nyt oli se, että se paras uinti pitää olla se finaaliuinti, koska haetaan sitä mitalia. Voiko se onnistua? Molemmat on vähän, että en tiedä, voiko tämä onnistua enää. Ja taas 2 viikon päästä mietitään, voiko onnistua ne tavoitteet, mitä me on asetettu, niin enää. Mutta se ajatus meillä oli se, että okei, me ei kevennetä yhtään, että 100 rintaa on heti siinä kisojen alussa, mutta se 50 metriä rinta on meille pääasia, että yhtään ei kevennetä. Pidetään tasan se viikkorytmi, mikä meillä on ollut, ja kevennetään vasta kisojen aikana vähän se. Eli käytännössä tavoitteena oli mennä samalla viikkorytmillä ihan siihen asti, kunnes matkustetaan kisapaikalle, sitten sitä ei enää pysty pitämään yllä. No, sanotaanko näin, että se toteuma ennen sitä kisaa oli aavistuksen kevyempi, johtuen siitä, että Iidan mieliala oli aivan kauhea. Se ei kerta kaikkiaan halunnut uida. Mulla ei mitään muistiinpanoja siitä viimeistä 2 viikosta, mulla ei mitään tietoa, mä vaan muistan, että kaikki oli hirveetä. Mulla ei oikeastaan tarkkaa muistikuvaa siitä. Se yksi tarkka muistikuva on sieltä kisapaikalta, kun me päästiin sinne perjantaina, oltiin lauantai karanteenissa, maanantaina alkoi kisat, sunnuntaina päästiin ekaa kertaa altaalle verryttele. Iida oli satasen, mä kysyin, miten menee. Se nousi ylös altaasta, istui altaan reunalle ja sanoi, että ei kiinnosta, mä en uin näissä kisoissa. Sitten mä sanoin, että okei, sit sä et uin näissä kisoissa, että ei siinä mitään tehdä, ei tässä voi pakottaa. Mutta tämä sama, tai siis tämä asia tapahtui 2 päivää ennen, kun Iida ui 100 metriä rintauintia alkuerissä, eikö välierissä, uuden Suomen ennätyksen. Joskus se ihmismieli on erikoinen, mutta näin siinä kävi. En tiedä, johtuuko se siitä, että se mitalitavoite olisi, että ne paineet kasvoi niin suureksi, mutta se handlasi se homman. Mutta mikään asia ei toiminut 2 viikkoa ennen kisoja, joten se valmistautumista kertominen on aika vaikeaa. Tavoite oli tehdä mahdollisimman pitkälle niin kuin me tehdään jatkuvasti kaudella, mutta se mitä tapahtui, niin se on hämärää. Mutta lopputulos oli varsin onnellinen. No sitten kun mentiin Tokioon, niin kuin mä sanoin, niin kaikki toimi. 1,5 kuukautta kaikki toimi. Ihan jokainen asia oli niin kuin hyvin. No on siellä nyt aina huonoja päiviä niin kuin väistämättä mukana. Mutta me mentiin sitten ihan tämä viimeistely. Me mentiin 10 päivää ennen starttia. Mentiin Fukuokaa viimeistelyleirille, mä olin siellä mukana siis vielä kaikessa komeudessani. Sitten pidettiin, kun lennettiin, tietysti pitkä lento, niin pari päivää odottiin vähän iisimmin.
Mutta sitten sit vedettiin pari päivää ihan maksimikestävyyttä vielä. 7 päivää ennen kisaa vedettiin niinku kunnon maksimikestävyysreeni vielä, semmoinen niinku oksettava, oikein tosi kova reeni. 4 päivää ennen kisaa, oliko se nyt sitten keskiviikkoilta, vedettiin viimeinen nopeuskestävyysreeni, semmoinen vähän kisatyyppinen, tai kisavetoja kisapuvulla vedettiin semmoinen, koska se oli viimeinen ilta, kun mä lähdin sitten seuraavana aamuna itse Suomeen, ja sitten uimarit lähti tonne ja uintijoukkue lähti tonne kisakylään. Mutta se viimeistely, mitä mä juttelin sitten muiden kanssa, ja tietysti oltiin tekemässä muiden kanssa, niin meillä oli paljon niin kuin intensiivisempi se viimeistelyjakso kuin muilla uimareilla. Mutta se johtuu siitä, että en mä tekisi muille uimarille, mutta koska mä tunnen Iidan ja mä tiedän, meillä on sen verran monta yhteistä kokemusta jo takana, niin kun kuuntelee sitä kroppaa ja katsoo, en mä ollut suunnitellut sitä ihan noin kovaksi, mutta kun se näytti siltä, että kaikki toimii ja mikään ei niin kuin vaikuta mihinkään, niin rohkeasti vedettiin vaan, koska edelleen se Iidan vahvuus on se ensimmäinen 50 metriä. Ja sitten me haettiin loppuun asti hioa, koska meillä vähän aika loppui kuitenkin kesken tässä projektissa, niin haluttiin hioa sitä niin kuin viimeistä pätkää vielä. Että se ei varmasti jää siitäkin, että tulee laiskaus. Ja se on se yksi asia, mitä me aina vältetään sitten niin kuin viimeistelyssä, on se, että ei saisi tulla semmoista laiskaa oloa ikinä. Jes, se oli pitkälti niin kuin siinä. Oliko siellä jotain?